Meitä kehotetaan olemaan aitoja itsellemme ja omia itsejämme myös muille. Kerrotaan, miten kannattaa olla vilpitön, yritteliäs, ahkera ja katsoa, mihin se oma itse riittää. Samoin kun etsimme rakkautta, kehotetaan meille, että olisi parasta olla oma itsensä ja paras onnellisuus syntyisi siitä, että saamme olla omia itsejämme jonkun toisen kanssa. Meillä ei sen sijaan suositella sitä, että yrittäisimme olla mahdollisimman miellyttäviä muille. Tämä ole oma itsesi ja se saa luvan riittää asenne on yhteiskunnassamme hyvin yleinen. Arvostamme autenttisuutta. What am I gonna do with you? Decay on elokuva, joka kertoo keski-ikäisestä huvipuistosiivoojasta Jonathanista, joka painii skitsofrenian ja OCD:n kanssa. Järjestelmällinen siisteysintoileva Jonathan on järjestelmällinen ja siivoustyö tuntuu sopivan hänelle. Hän juttelee lähinnä huvipuistotyökollegalleen ja kotihoitajalleen. Naapurusto pitää häntä omituisena ja hänen viitataan lasten kauhistelukertomuksissa. Eräänä päivänä kaksi nuorta naista murtautuu hänen kotiinsa uteliaisuuttaan ja Jonathanin tullessa kotiin he pelästyvät. Toinen heistä sitten putoaa loukkaa itsensä letaalein seurauksin. Toinen juoksee pakoon ja jää tässä prosessissa auton alle. Jonathan, joka on kasvatettu epäluuloiseksi, ei kerro mitään poliiseille, jotka tutkivat tätä auto-onnettomuutta. Sen sijaan hän menee kotiinsa ja kutsuu tämän kuolleen naisen kanssaan päivälliselle. Jonathan on iloinen uudesta ystävästään ja hänen onneaan haittaakin lähinnä se, että poliisit etsivät kadonnutta naista ja sitten se, että sen naisen ruumis mätänee pikkuhiljaa. Olen suhteellisen varma, että yksikään toinen elokuva ei ole kuvannut nekrofiliaa yhtä kauniisti. Siitä huolimatta, että elokuva on kuitenkin ilmeisesti ja teknisesti kauhua. Tämä ote on aika tämmöinen humaani ja tätä Jonathania ymmärretään tässä elokuvassa vähintään jonkin verran. Toki tässä seuraa se, että tämä elokuva ei ole ihan tämmöistä klassista kauhua. Se on liitettävissä kuitenkin kauhuun tällaisen NS-ostoslistametodin avulla. Eli siinä on kuvastoa ja aineistoa, jotka on kauhulle tyypillisiä ja sitten siinä on muitakin kauhuelokuville tuttuja kuvauskonventioita ja efektejä. Ja tässä elokuvassa seurataan rinnakkain kahta aikaa. Siis on ensinnäkin tarina Jonathanin lapsuudesta, jossa kuvataan hänen pakkomielteistään paranoidia äitiä, joka kasvattaa lastaan ja antaa hänelle opit siitä, miten pitää uskoa olla ahkera ja varovainen ja millä normeilla aikuiselämää pitää elää. Ja sitten on aikuiselämän linja, jossa tämä Jonathan sitten elää näiden äitinsä oppien kanssa käsitellessään sitten pikkuhiljaa tätä hajoavaa ruumista. Elokuva on siitä hieno, että Jonathan kuvataan yksinäisyyden ja tottelemisen kautta. Nämä on tavallaan jännitteisiä, sillä totteleminen vaatii yleensä jonkinlaista seuraa. Tämä on tässä elokuvassa onnistuttu liittämään yhteen osittain sillä, että Jonathanin mielessä sosiaalisuus tapahtuu representaatioina, eli ne tapahtuvat hänen omassa päässään. Sen lisäksi sitten hän on osittain tietoinen joistain asioista selvästi, ja sitten toisaalta tässä kuvausstrategiat on semmoisia, että jos Jonathan ei ole tietoinen, niin katsoja ainakin on. Tämä elokuva on varsinkin alkupuolellaan todella surreaali. Tämä surreaali kokemus syntyy vahvoista kontrasteista. Esimerkiksi tässä on sellainen kohtaus, kun Jonathan viettää tämän kuolleen naisen kanssa romanttista illallista, niin sitä kuvataan siten, että hän kattaa kahdelle, mutta kokkaa yhdelle. Ruokana on mikroruokaa. Jonathan syö tämän muovihaarukalla ja muoviveitsellä, mutta hän pitelee näitä ruokailuvälineitä tällaisella äärimmäisen hienostuneella tavalla, mitä käytetään jossain näissä huippuravintoloissa ja muissa, missä etikettiä vaaditaan. Ja sitten häntä vastapäätä siinä samalla siinä on sitten hihnoilla tuoniin kiitetty ruumis, jota ei ole kuvattu mitenkään elävän oloseksi. Ja sitten tätä tunnelmaa vielä vahvistaa se, että sitten tähän tulee sellainen kärpänen häiritsemään tätä romanttista hetkeä, niin Jonathan siirtää semmoisen kärpäsen tappolampuun vaan lähemmäs sitä ruumista sitten, että hän saa rauhallisen ympäristön tälle romanttiselle illalliselle.
Tämä kuvaustapa antaa vaikutelman siitä, että tässä kuvataan nimenomaan ulkopuolisen näkökulmasta, ja tämä Jonathanin sisäinen maailma jääkin tässä elokuvan alkupuolella niin kuin katsojan kuviteltavaksi. Ja kun tämä Jonathan sanoo sille ruumille jotain, niin sitten se ruumis ei vastaa siinä elokuvassa, eli sinun pitää vähän niin kuin itse miettiä, että mitä se mahdollisesti voi vastata. Kuitenkin elokuvan edetessä kokemus sitten tosiaan kasvaa sillä lailla, että näitä ruvetaan näyttämään sinne katsojan suuntaan pikkuhiljaa. Ja samalla siinä sitten kuitenkin kasvaa semmoinen fiilis, että tässä on jotain muutakin vinossa. Ja osa näistä vaikuttaa käsikirjoituksellisilta outouksilta. Esimerkiksi se, miten Jonathanin suhde tuntuu aina olevan samanlaisessa vaiheessa kuin se hänen kuvipuistotyökollegansa, joka kertoo, minkälainen, mitä hänellä kuuluu hänen parisuhteeseensa. Ja tämä kollega on ilmaisulta yleensä paljon roisimpi kuin Jonathan, mutta kuitenkin sitten nämä onnellisuudet ja kriisit ja kaikki muut tuntuu aina tapahtuvan samoihin aikoihin. Ja tämä tuntuu sillä, että tämä on sellainen elokuvan tekijän tekemä kliseinen konventio, jolla halutaan kontrastoida sitä, miten normaali suhde menee ja miten tämä Jonathanin suhde siihen mätänevään ruumiiseen on muutakin kuin pinnallista omistamista. Tänne elokuvan loppupuolelle mentäessä kuvasto kuitenkin muutetaan. Sillä lailla, että on ihan selvää, että myöskin nämä hänen kollegansa ja muut niin on hänen päänsisäisiä harhojaan. Voidaankin nähdä, että tässä elokuvan edetessä tässä surrealisuudessa tapahtuu kaksi oleellista muutosta. Ensinnäkin asioita ruvetaan pikkuhiljaa näyttämään enemmän ja enemmän näiden Jonathanin harhojen kautta. Ja sitten samalla tämä toiminta muuttuu näiden harhojen mukaisemmaksi. Esimerkiksi elokuvan alkupuolella Jonathan säilöi sitä ruumista, niin kuin esimerkiksi kasveille tarkoitetuilla säilöntäaineilla ja muilla vastaavilla aineksilla, jotka eivät ole ihmisille terveellisiä. Sitten loppuvaiheessa hän sitten huolestuu siitä kärpästoukkien määrästä ja kokee sitten tämän kumppaninsa likaiseksi, niin sitten hän vie tämän ruumiin kylpyyn, josta tulee sitten tämmöinen romanttinen kylpy, jossa sitten nähdään rinnakkain vähän tällaista häiritsevää, kun siinä on semmoisia leikkauksia, joissa näkyy, miten sitä ruumiin iho kaapiutuu irti. Ja sitten siinä on kohtauksia, joissa sitä naista niin kuin pestään puhtaaksi, niin että sellaiset suuret likasuikalet poistuu ja alta paljastuisi puhdasta siistiä ihoa. Tähän harhaan meneminen, siinä mennään asteittain. Että esimerkiksi yksi siirtymäkohdan ratkaisu on semmoinen, missä Jonathan näkee, miten tämän ruumiin huulet liikkuu. Ja tässä vaiheessa katsoja sitten tietysti olettaa, että niin kuin ruvetaan näkemään harhoja sen niin kuin sankarin kanssa, ja niin kuin se ruumis miltei alkaa puhumaan, mutta sitten kuitenkin suusta tulee ulos hyönteisiä, ja ne on sitten aikaansaanut tämän huulien liikkumisen. Sitten toinen asia, mikä siinä sitten on muutos, on se, että nimenomaan tämä ympäristö, joka alussa vaikuttaa hyvinkin normaalilta ja uskottavalta, niin rupeaa sitten paljastumaan pikkasen omituiseksi, että niissä on aina niissä ihmisissä, minkä kanssa Jonathan on tekemisissä, on semmoisia outouksia, jotka sitten vihjaa siihen, että nämäkin on tosiaan harvoja. Ja tässä voidaankin nähdä, että tämä elokuva niin kuin rakentuu siihen, että Jonathanin mielen hajoaminen ja sitten vahingossa kuolleen naisen ruumiin hajoaminen on niin kuin sama asia. Ja sitten samalla sitten tämä tällaisen Jonathanin maailman eheyden hajoaminen, joka tulee katsojalle selväksi, niin sekin siinä sitten on se niin kuin kolmantena hajoamisprosessina. Tarkkaavainen saattaa huomata, että Jonathan elää hyvin kaavamaista, kurinalaista elämää, mutta silti hän jättää lääkkeet ottamatta. Tai tavallaan ei jätä, eli vaikka hänellä on tämmöinen rituaali, joka toistuu niin kuin kohtaus kohtaukselta ja päivä toiselta, niin kun hän ottaa sen lääkkeen, palottelee sen jauheeksi veitsellä, sekoittaa sen jauheen veteen ja nuolee sen veitsen puhtaaksi, ja sitä toistetaan, niin sitten tosiasiassa nämä pillerit ei ole aina samannäköisiä, eli se kertoo aika vahvasti vihjettä siihen, että tämä Jonathan ei itse pysty huolehtimaan itsestään, koska hän niin kuin ottaa ne lääkkeet kyllä rituaalinsa mukaisesti, koska hän ei pakkomielteisenä voi muutakaan, mutta se, mitä maailma sitten oikeasti on, on jotain ihan muuta. Ja tähän huipentuukin sitten siihen, että ainoat todelliset ihmiset, joiden kanssa Jonathan on tekemisissä, on poliisit. Kun hän esimerkiksi siivoo sitä huvipuistoa, niin hän siivoo huvipuistoa, jossa hän on käynyt yhden kerran äitinsä kanssa lapsena, ja tämä huvipuisto on itse asiassa suljettu. Ja sitten tämä kollega, jolle tämä Jonathan juttelee, niin on vaan joku, joka on ilmeisesti heijastavissa pinnoissa sitten, missä hän näkee sen. Ja pitkän aikaa ennen tämä ihan loppuhuipennusta on selvää, että tämä hänen kodinhoitajansa on semmoinen kyhäelmä, jossa yhdistyy Jonathanin mielikuva viranomaisista, ja sitten se yhdistyy hänen omaa äitiinsä, että sillä on hyvin semmoisia samoja vaatimuksia kuin mitä hänen äidillään on. Jos tätä elokuvaa pitäisi lähteä vähän tällaisella filosofisemmalla otteella tarkastelemaan, niin sen teema on semmoinen vapautuminen
ja autenttisuus. Tämä elokuva käsittelee eksistentialisteille tuttua paradoksia. Esimerkiksi Sartre on huomauttanut siitä ristiriidasta siinä, että toisaalta minä nähdään yksilöllisenä ja erilaisena suhteessa maailmaan, mutta sitten toisaalta minä on kuitenkin osa maailmaa ja siinä on selvästi joku, joka sisältää myös muita itsen kanssa samanlaisia olentoja. Ja tämä elokuva ratkoo tämän sillä, että ja itse ja nämä muut ihmiset on representaatioita Jonathanin mielessä, että sillä ei ole sillänsä niin kuin merkitystä. Onkin kiinnostavaa, mitä tällainen bakteerifoobinen Jonathan haluaa seuraa, ja lapsena tämä on ilmentynyt siinä, että hän on halunnut osallistua partioon, käydä huvipuistossa, hankkia koiranpentoja ja kaikkea muuta tämmöistä, mitkä on sitten olleet mahdottomuuksia, kun tämä germofoobinen äiti on ollut sellainen pakkomielteinen myöskin. Tämä kontrastoituu tosi vahvasti siinä, kun tämä Jonathan käsittelee tätä ruumista, sillä se on toisaalta se, että Jonathan kontrolloi tätä ruumista ja pitää sitä niin kuin omaisuutenaan tavallaan, mutta tosiasiassa hän itse on se, jolla ei ole mitään vapautta, mikä tietysti sopii tosi hyvin tämän OCD:n kanssa, että ovien lukitseminen, avaimet, säntillistä hoitoa vaativat orkideat ja sitten esineet ja ehkä maailman elottomat objektit määrää Jonathanin elämää muutenkin, niin ei ole mikään ihme sitten, että yksi kuolleen ruumis, se on niin kuin jotenkin kuuluu oleellisesti tähän joukkoon. Ja sitten samoin tämä OCD näkyy siinäkin, että ne hänen äitinsä antamat opit on niinku semmoisia oppeja, jotka on ritualisoitunut. Et esimerkiksi Jonathan antaa identtisiä iltarukouksia. Et aluksi sitä voi olla vaikea huomata, kun romanttisessa innossaan Jonathan kiittää saamistaan muistoistaan. Mutta sitten kun se myöhemmässä kohdassa, kun poliisit on käynyt kovasti ahdistelemassa häntä, ja sitten hän on myöskin samana iltana NS riidellyt siinä hänen suhteessaan, niin hän sanoo sen ihan saman, täsmälleen saman lauseen siinä iltarukoukseksi, niin siinä vaiheessa niin huomaa, että tämä iltarukous on vain jotain, jonka niin hän tekee joka ilta. Tämä elokuva on tämmöinen kasvutarina, eli Jonathan kasvaa tämän elokuvan aikana itse asiassa kahdessa vaiheessa. Ensimmäinen kasvu on siinä, että hän ymmärtää, että romantiikka ei ole vaan kivaa. Siihen liittyy myöskin uhrauksia. Ja tosiaan tämän tämä elokuva tuo varsin ilmiselvällä helpolla tavalla esiin. Eli kun tämä on siisteisintoilija, niin tämä mätänevä ruumiin yhteensovittaminen tekee siitä tietysti mahdotonta. Jonathanista tuleekin sitten tämmöinen rakkaansa vuoksi itseään raapiva siivoilija. Ja että miten hänen päässään samanaikaisesti on se, että ne kauheat taudit tulevat ja sitten hän toisaalta sitten ei kuitenkaan halua olla yksin. Ja sitten toinen vaihe kuvastaa sitä, miten hän oppii päästämään vapaaksi. Mikä erikoista kyllä yhdistyy nimenomaan siihen, että sen Jonathanin mielenterveys romahtaa hyvin totaalisesti. Tila ei ole kauhean hyvällä tolalla siinä vaiheessa. Et Jonathan kuulee, miten tämä hänen ruumiinsa siellä laatikossa suljettuna kopistelee ja vinkuu samalla lailla, kun se koiranpentu hänen lapsuudessaan ja haluaa niin kuin vapaaksi. Jonathan tässä sitten tietysti ei halua olla yksin, mutta tästä huolimatta hän tekee sen päätelmän, jonka jokainen eettinen ihminen tietää oikeaksi ratkaisuksi. Eli vaikka Jonathan on uhrautuva ja nähnyt hirveästi vaivaa sen suhteen eteen, ja hän on se takertuva osapuoli suhteessa, niin hän kuitenkin ymmärtää, että hänen on päästettävä rakkaansa vapaaksi, josta seuraa sitten se, mikä on järkevää. Eli Jonathan palottelee nämä ruumiin vähäiset jäänteet, sulloo ne muovipusseihin, ajaa ne sitten polkupyörällä jonnekin pois. Elokuva ei näytä teitä hautaamisprosessia millään lailla, että sä vaan ajaa ne pois. Tai tähän päätökseen liittyy myöskin elokuvan kaunein iltarukouskohtaus, jossa tämä Jonathan ei noudata tätä joka iltaista rituaalirukousta, vaan sanoo fuck it. Elokuvassa seuraa myöskin semmoinen, mikä kuvaa aika monia romansseja loppumisia. Tai sitä seuraa semmoinen, mikä siis on helposti ymmärrettävä kaikille, joiden romanssi on edes yhden kerran elämässä mennyt pieleen. Eli Jonathanin rakastamat orkideat on hänelle vain mädäntyvää puuta, ja hän ei voi ymmärtää, miten taruissa tämmöinen kuollut muutetaan orkideaksi, koska semmoinen olisi ihan hirveää hänestä, koska se kuitenkin niin kuin on vaan semmoista mätäntyvää ja väliaikaista. Tämä on tavallaan aika surullista, koska hän on hirveän semmoinen dramaattinen tässä. Ja sitten kuitenkin tämä on tavallaan se, mitä hän on koko sen elokuvan ajan itse tehnyt. Että hän on sitä ruumista huolta, niin yrittänyt estää sen mätänemistä ja kaikkea muuta vastaavaa. Erikoisinta tässä on sitten se, että Jonathan pääsee myöskin
pikkuhiljaa irti tästä surustakin. Ja tämän elokuvan lopussa Jonathan siivoilee sitä suljettua huvipuistoa ilmeisen tyytyväisenä. Poliisi ei koskaan löydä häntä. Ja hän tosiaan katsoo peiliänsä ja sanoo sille, että nähdään huomenna. Ja hänen pakkomielteensä ja harhansa on sellaisia, että hän ei niin kuin kärsi niistä, koska ne on hänen omiaan. Että hän saa olla oma itsensä niiden omien harhakavereittensa kanssa ja tehdä niitä omia harhaisia asioitaan. Ja ne ei ole enää esimerkiksi hänen äitinsä pakottamia rituaaleja, että ne on hänen omia rituaalejaan. Eli hän elää harhoissaan omilla ehdoillaan eikä jonkun toisen ehdoilla. Toki koko muu maailma koostuu edelleen siitä, että ohikulkevat lapset kutsuu häntä ällöttäväksi tai kriipiksi, mutta sille ei ole väliä, koska ainahan sitä voi iloisesti heiluttaa tervehdyksiä ohiajalville tavarajunille. Tämä elokuva on tosi haastava siinä mielessä, että se rakentuu nykyään yleisten ajatusten varaan ja se pakottaa miettimään niitä, mahdollisesti jopa kyseenalaistamaan ne. Eli kun nykyään puhutaan hyvästä elämästä, korostetaan usein jonkinnäköistä tämmöistä yhteisöllisyyden ja omintakeisuuden yhdistelmää. Ja tässä korostuu tosiaan kasvatus ja perinteet ja yhteisö. Ja sitten toisaalta sitten se, että pitää olla aidosti oma itsensä ja tehdä niin kuin itse kokee asiat. Tässäkin elokuvassa tämä äiti opettaa olemaan ahkera, hyvätapainen, uskonnollinen ja varomaan tauteja. Ja sitten toisaalta esitetään tosiaan, että elämä vaatii autenttisuutta ja itsenään rehellisesti olaminen on tärkeää onnellisuudelle. Tässä haasteena on tietysti se, että työyhteisöllisyys ja kasvatus on jotain, joka on helposti este autenttisuudelle. Ja tässä mielessä tässä elokuvassa on kirkekaardilaista henkeä, koska se alleviivaa sitä, että miten vaikea näitä on yhdistää. Kirkekaart esimerkiksi esitti, että media ja kirkko rajoittavat ihmisten kokemuksia ja on näin todellisten kokemusten ja autenttisuuden tiellä. Ja Kierkegaard näki tämän erikoista kyllä etäännyttävän myöskin uskonnosta ja Jumalasta. Ja tämän elokuvan haaste onkin siinä, että tämä onnellisuus näyttää todellakin olevan semmoista, että se seuraa tästä autenttisesta elämästä. Eli tämä Jonathan on tämän elokuvan lopussa onnellinen, mutta toisaalta tässä on alleviivatusti se, että on ihan selvää, että tämä Jonathanin elämä on totaalisen epätodessa elämistä. Tämä ei toki ole sinänsä mitenkään kauhean poikkeuksellista. Eksistentialistit on tavannut korostaa sitä sisäistä tilaa yli ulkoisten olosuhteiden. Ja kyllähän meille muutenkin kerrotaan, että onnellisuudessa se, miten asiat on toissijasta, kun taas se, miten niihin suhtaudutaan, on tärkeämpää. Näin ollen esimerkiksi ikä, sukupuoli, rotu ja tulotaso eivät ole asioita, jotka itsessään olisi merkittäviä. Tärkeämpää on se, miten suhtautuu olosuhteisiin ja miten pyrkii parempaan. Tämän elokuvan viestin mukaan onnellisuuden kannalta tämä on totta. Ja Jonathan onkin tämän elokuvan lopussa onnellinen. Hän ei ole yksin, paitsi siis oikeasti on. Mutta tällä ei ole mitään väliä Jonathanille. On vaikea sanoa, onko hän autenttinen, koska hän kuitenkin selvästi elää harhoissaan. Toisaalta hän on vilpitön, rehellinen itselleen, hyvän tahtoinen, omintakeinen ja uniikki. Mahdollisesti yksilö.